Vuonna 1925 James Aggrey, ghanalainen opettaja, kokoontui kansansa kanssa kriittisessä hetkessä. He olivat päättämässä, valitsevatko he poliittisen tien vai aseellisen vastarinnan saadakseen vapauden brittiläisestä vallasta. Tässä epäilyjen ja vaikeiden valintojen tilanteessa Aggrey jakoi symbolisen tarinan. Tarinan, joka ei ollut vain linnusta, vaan identiteetistä, kohtalosta ja tarkoituksesta. Hän sanoi, maanviljelijä käveli metsän läpi maatilansa lähellä, etsiessään eksoottista lintua. Hän halusi vangita sen ja kasvattaa sen tilallaan. Sattumalta tai kohtalon mukaan hän löysi haavoittuneen kotkanpojan, joka oli pudonnut pesästään. Liikutettuna hän vei pienen linnun kotiin, koska hän kasvatti vain kanoja, hän laittoi kotkan niiden sekaan kasvamaan. Majesteettinen lintu, taivaan kuningatar, alkoi elää ikään kuin se olisi vain toinen kana. Se söi maissia, tonki maata, nukkui tikapenkillä ja ajan myötä uskoi olevansa kana. 5 vuotta kului näin. Eräänä päivänä vierailija, luonnontieteilijä, tuli maatilalle ja hämmästyi nähdessään tuon mahtavan linnun kanojen seassa. Tämä ei ole kana, tämä on kotka, hän huudahti. Se on totta, vastasi maanviljelijä, mutta siitä on tullut kana. Se kasvoi, täällä elää kuten ne, ei enää osaa lentää. Mahdotonta, sanoi luonnontieteilijä, se on aina kotka. Vaikka se unohtaisi, vaikka se asettuisi, siinä on lentämisen vaisto. Taivas on sen paikka. Päätettyään todistaa tämän, mies nosti kotkan ja sanoi, sinä olet kotka, et kuulu maahan. Sinut on tehty lentämään, nouse. Mutta kotka katsoi alas, näki sisartensa tonkivan tyytyväisinä ja hyppäsi takaisin maahan. Seuraavana päivänä luonnontieteilijä yritti jälleen. Hän vei kotkan maatilan katon päälle. Hän osoitti horisonttiin ja julisti, taivas kutsuu sinua, olet syntynyt korkeuksiin, et kanalaan. Mutta jälleen kotka epäröi ja putosi takaisin kanojen joukkoon. Luovuttamatta mies pyysi maanviljelijää. Huomenna aamulla menemme alueen korkeimmalle kohdalle. Seuraavana aamuna he kiipesivät yhdessä kaupungin korkeimmalle huipulle. Se oli kuin Serra Donna Francisca Joinvillessä, paikka jossa taivas koskettaa maata ja aurinko nousee kirkkaasti horisontissa. Siellä luonnontieteilijä piti kotkaa lujasti, nosti sen kohti nousujoa aurinkoa ja puhui hellästi ja vakuuttavasti. Et ole kana, olet syntynyt lentämään. Tämä maailma täällä alhaalla ei ole sinun kohtalosi. Korkeudet odottavat sinua. Muista kuka olet. Aamun kultainen valo kosketti kotkan silmiä. Se vapisi. Se päästi äänen, jonka se oli melkein unohtanut. Huudon, joka tuli syvältä sen muistista, ja epävarmalla impulssilla se levitti siipensä, se lensi, se nousi, ja se nousi korkeammalle, kunnes se katosi siniseen taivaan, jossa kotkat kuuluvat. Mitä tämä tarina opettaa sinulle? Ehkä, aivan kuten tämä kotka, sinut on elämässäsi koulutettu elämään alempana kuin potentiaalisi. Salli, ehkä olet syntynyt lentämään, mutta olet elänyt tonkien maata, peläten yrittää. Voi olla, että tänään olet ympäröity rutiineilla, rajoituksilla, kivulla tai ihmisillä, jotka ovat saaneet sinut uskomaan, että et enää ole kykenevä, että mahdollisuutesi on mennyt, että olet tullut kanaksi, mutta ei ole väliä, kuinka paljon aikaa on kulunut tai kuinka matalalle olet pudonnut. Jos olet syntynyt kotkaksi, taivas on edelleen sinun paikkasi. Tämä tarina muistuttaa meitä siitä, että joskus kaikki mitä tarvitsemme on joku, joka uskoo meihin. Joskus tarvitsemme kannustusta, sanaa, erilaista näkökulmaa ja ennen kaikkea emme ole kadottaneet itseämme, olemme vain unohtaneet hetkeksi. Kanojen ja kotkien välillä. Tämä metafora ei ole vain runollinen. Kana edustaa mukavuusaluetta, rutiinia, toistoa. Se pitää meidät maassa, tonkimassa, selviytymässä.
Kotka symboloi visiota, rohkeutta, tarkoitusta, korkeuksia ja täyttymystä, mutta et voi elää vain kanan tavoin, etkä unelmoida koko ajan kuin kotka. Kypsyys on tietää, milloin on aika laskeutua ja milloin on aika nousta. Mutta älä koskaan unohda, että olet syntynyt lentämään. On aikasi lentää, saatat olla haavoittunut, väsynyt, täynnä epäilyksiä, mutta sisälläsi on vielä nukkuva kotka. Herätä se. Ota askel uskossa. Aloita. Tai aloita alusta. Kuten espanjalainen runoilija Antonio Machado sanoi, matkustaja ei ole tietä, tie syntyy kulkiessa, joten kävele, vaikka pelkäät, vaikka kompuroit, koska heikko plus heikko, kun ne tukevat toisiaan, muuttuvat vahvoiksi. Jeesuksen nimessä kutsun sinua palauttamaan olemuksesi, palauta rohkeutesi, yhdistä itsesi siihen, miksi sinut on luotu, olet kotka, olet visio, olet vapaus, lennä korkealle, lennä nyt, Jumala siunatkoon sinua.